taikuutta, menetelmää ja mestaruutta. Miten Carrick ajatteli Guardiolaa älykkäämmin yllä, jollain Old Trafford uskoi jälleen. Michael Carrick puhui hiljaisesti ennen ottelua, melkein varovaisesti. Old Trafford, hän sanoi, oli taianomainen paikka. Se tuulosti kunnioittavalta pikemminkin kuin profeetalliselta. Mutta valojen alla, modernin aikakauden hallitsevinta valmentajaa vastaan, Carrick ei vain kutsunut esiin taikuutta. Hän suunnitteli sen. Manchester Unitedin 2-0 voitto Manchester Citystä ei syntynyt kaauksesta tai tuurista. Se oli rakennettu, hallittu ja syvästi tarkoituksellinen. Niin tähdellinen oli esitys, että Pep Guardiola myönsi, että City olisi voinut hävitä jopa jos Diogo Dalot olisi joutunut ulos pelistä heti alussa. Se itsessään kertoo paljon. Hallinta ilman palloa. Tämä ei ollut United, joka hallitsi Cityä pallon hallinnalla. Tämä oli United, joka hallitsi tilaa. Carrick laittoi joukkueensa estämään Guardiolan suurinta asetta, rytmiä. Cityn syöttölinjat tukittiin varhain. Heidän keskikentän etenemisensä hidastettiin. Ja laitojen ylivoimat neutraloitiin ennen kuin ne ehtivät muodostua kunnolla. United pressasi ei aaltoina, vaan ansoina. He antoivat Cityn ajatella hallitsevansa, vain romahtaakseen tilaan juuri oikealla hetkellä. Jokainen riisto tuntui suunnitellulta. Jokainen palautus näytti harjoitellulta. Tämä oli joukkue, joka ymmärsi vastustajansa ja luotti rakenteeseensa. Auktoriteetin psykologia. Ehkä taktista asetelmaa vaikuttavampaa oli mentaliteetti. United pelasi rauhallisen auktoriteetin kanssa, mikä oli harvinaista viimeaikaisissa paikallistertiissä. Ei ollut hysteeristä energiaa, ei tunnekuohua. Sen sijaan oli kärsivällisyyttä. Kun United meni johtajan, he eivät vetäytyneet. He säätivät peliä. Kun City vastasi, United kesti. Kun toinen maali tuli, se tuntui väistämättömältä eikä onnekkaalta. Palkinnolta kurinalaisuudesta, joka säilyi 90 minuuttia. Guardiolan joukkue näytti levottomalta. United näytti vakuuttuneelta. Carrickin kasvava valmennusmerkintä. Tämän voiton myötä Carrick lisää Pep Guardiolan listalle huippuvalmentajista, jota hän on jo voittanut Old Traffordilla, Unai Emeryn, Mikel Artetan ja tasapelin Thomas Tuchelia vastaan. Nämä eivät ole erillisiä tuloksia. Ne ovat datapisteitä, jotka viittaavat siihen, että Carrickin rauhallinen ulkokuori kätkee terävän taktisen mielen. Kun hän poistui kentältä, Old Trafford lauloi hänen nimeään. Sama laulua, joka syntyi hänen saapuessaan pelaajana vuonna 2006. Tällä kertaa sillä oli eri merkitys. Ei nostalgia. Tunnustusta. Se on loistava alku. Siitä ei pääse mihinkään. Carrick sanoi ottelun jälkeen. Hymy oli lyhyt. Näkemys välitön. Johdonmukaisuus on minkä tahansa menestyksen avain. Jos löydät sen, olet voittajan äärellä. Hetkeä ei hemmoteltu. Ei ollut houkutusta romantisoida yhtä öitä. Emme tule saamaan pelejä, joissa on samanlaista tunnetta ja tunnelmaa kuin tänään. Suurempi kysymys. Ja se saattaa olla tärkein tekevä. Tämä ei ollut vain derbivoitto. Se oli sininen painatus. Todiste siitä, että Manchester United, Carrickin alaisuudessa, voi voittaa parhaat ei toivomalla, vaan ymmärtämällä, valmistautumalla ja toteuttamalla. Old Trafford tuntui taas taianomaiselta, kyllä. Mutta tällä kertaa taikuus ei ollut sattumaa. Kind of targeting certain spaces, I guess having seen it now in behind and switches of play as well important.